Great Britain. Now, Lisa Mock won the first leg, let me just tell you. And we're joining it midway through the second leg. And not a lot in it at this stage. Bob Anderson looking anxiously at the board there to see how his partner Lisa Munt is getting on. Eipä hei, tämä on Hesse, sun Teemunen Hanneksen poikamies kommuuni puhelin vastaan. Ja äänimerkin jälkeen viesti, niin palataan asiaan. Moi. Moi. Mä olisin hänestä ollut vähän pulassa, mutta... Joo, no... Eipä mitään sitten. Hei. Lisa likes to swim for relaxation when she's not playing darts. Her two little children, though, aged 5 and 2. Do you want to set out there? Ten and ball would have done. Jumalista saa hankittua tänne uutta, vaikka mä nimenomaan käskin. Ei tietenkään. Pysykö ite pyykkisen? Minä niiden pyykkiä pese. Se saa hankittua tänne yhtä vaivasta huhtelua äänittua. Olenko mä joku orja täällä vai, hä? Kerran vielä, kun mä sanon, että se on loppu. Mikä ihmisen tommoista asiaa sä hoidettiin? No katos, se ootkin sinä. Katso! Mä ihmettelin, kuka täällä on yksin. Ei, kun tuossa on ihan vuohiteksi. Sä oot ilmeisesti unohtanut lingot. Kiitos. Vintille pitäisi vielä ripustaa. Siellä ylhäällä on muuten pirun pimeätä. Sinne itse asiassa pitäisi vetää paremmat valot. Kata nyt ympärille sitten. Vedä. Tai siis katso. Hannes. Hannes.
Mitäs kuulet sä? Paljon kello. Hannes, haluutko sä, että mä soitan jollekin? Tiedätkö sä yhtään, missä Hessu on? Sen pitää hakea huuhteluainetta. Välittömästi. Ai! Moi. Ihanaa, että tulit. Tuu kattoo. Mitä ihmettä? Mitä sä oot tehnyt itelles, Hannes? Kuulet sä? Pitäisiköhän soittaa lääkäri tai... En mä usko. Sä oot sitonut toi jo. Viedä sänky. Toi ei kyllä ihan helppo pois. No ei sen niin väli. Oot se ihan poikki? On. Joo, meillä on maahantuoja vaihtunut, mutta tää esittely ja myynti toimii yhä edelleen mun kauttani. Ja laskutus samoin. Joo, se oli siis sunnuntaina 14. päivä ja mistä mihin? Kiitos, hei. Sä olit soitellut. Voit unohtaa koko jutun. Mikäs sulle on sattunut? Kaaduin vintillä. Ai, oliko sä tyhjiä pulloja keräilemässä vai? Ei vaan pyykkiä ripustamassa. Mä vaan jotenkin kompastuin. Montako tikkiä? Ei, kun ihan vaan kotona. Sä olit humalassa. Ja sulla on krapula. Ota. No? Mä en tajua, miten mä jaksan olla selvinpäin. Nytkin kaikki lähti ihan hyvin liikkeelle. Mä sanoin pojillekin, että se on loppu nyt. Se on helpompaa, kun julistaa sen kaikille. Sitten mä löysin jemmapullon ja siitä se taas lähti. Aivan. Vissyä ja kossua. Niin. Kyllä mä tiesin, että sä huomasit. Totta kai mä huomasin. Mitä sä... Siis, ei se nyt enää mulle kuulu. Niin, en mä sitä tarkoitakaan, että saattaisit kantaa mun juomiseen. Mä vaan haluaisin jutella. No jutellaan. Mut iltapäivällä mun on haettava ne näytteet postista. En mä sua pidättele. Mä lähden heti, kun sä käsket. Kaarin. Sä olet meistä kahdesta vahvempi. Mä tarvitsen nyt apua, muuten mä en selviä tästä. Tiedät, että mä oon aina sun puolellas. Enkä mä jätä sua. Mut en mä pysty kiskomaan sua kuiville, eikä pysty kukaan muukaan. Se päätös sun on tehtävä itsessäsi.
Haluat sä juoda? En. Älä sitten juo.